marraskuu lumi. Jossain maassa ei ole lunta edes. Afrikassa ei ole lunta. Ei ollenkaan Afrikassa. Outo. Moi. Tänään näin lunta ainakin Suomessa. Suomen talvi. Vai se nykyään eletään marraskuuta. Mikä se kompost heijasti. Muista. Tuolla on jäät. Hihihi. Lunta on täällä ainakin niin paljon. Keski-Suomessa. No voi kissat. Voisi puhua. Terve! Teepä